Terve. Maanantai päivä, uutta viikkoa, hyvää sellaista. Joo, aamulla kävin tuossa kaupungissa ja vähän ruokakaupassa. Ja sairaalalla kävin verikokkeessa ja virtsakokkeessa. Ja en ne vielä ole soittanut ainakaan tätä dopingia osaa. Siinä nyt ei hirveä ihmeitä ollut muuta kuin vaikea, erittäin vaikea oli saada verikoetta otettu. En suinkaan taistellut vastaan, vaan ei löytänyt suonia. Se on aina meikäläisen kohdalla se ongelma. Sitten ne pistelee ohi ja sitten on hirmuisia mustelmia ja sitten koskoa älyttömästi. Ei tuosta löytänyt tästä taipeesta, mistä nyt yleensä ottaa. Ne otti tuosta Kämmäselästä. Tuossa näkyy pikkuinen piste. Niin miksi ne voi suosiolla ottaa tuosta Kämmäselästä, kun pitkään ne yritti ja useamman henkilön voimin kävivät kokeilemassa. Ja löytyykö suonia? Ei. Niin se on tuolla. Nämä. Onko se 17? 17 se on. Mahtuuko ne ottamaan huonosti? No, tekee avaimet hakemassa siihen. Siitähän olikin puhetta, että minä otan ne torvat tästä pois. Emme pääse niin lähelle noita aviaukkoja. Ne on rutuussa heti. Tuo toinen luukku on kiinni. Kahataan, pitääkö meidän laittaa tää letkuihin. Se onhan se auki vaan mitenkä te. Meillähän ehti työkalujen ruvetaan hommiin. Se on löysällä. Niin, jos mä tuonne edes mahoita. Sitten tuo yksi vielä. Nyt se pitäisi lähteä. Thank you.
yksi työkalu on hävyöksessä tästä kamaansa sarjasta. Muistatteko työ, missä myös 14 milliä tai 14 millistä hylsyä käyttänyt? 14 millinen hylsy puuttuu ja tästä se pykälää pienempi tuo räikkä. Tää on niinku, eikö tää ollut puolen tuuman? Miten ne tuli? Joo. Ja 3/8 tuuma, kun se on se pykälä ja pienempi, ja sitten on 1/4. Niin se puuttuu se 3/8 ja sitten 14 milli. Hylsy. Ne nuokii ottaa suottane siihen ja hakkautumaan. Missä ihmeessä minun 14 millistä käyttää? Hetkinen. Nyt tän taitaa ruveta pallautumaan mieleen. Joo. Siellähän se on. Se on siellä polkupyörä. Polkupoksissa tai siinä laukussa, mikä kulkoo sinne korissa aina mukaan. Kun se polin löysti. Sen jälkeen se ei muuten ole löystynyt, kun se lukittelee vein kiinni. Siinä en ole hirveästi kyennyt ajamaankaan, mutta nyt vois taas ruveta kärryttelemään. Paremmin, mutta jotta häkkää se tuossa polvessa on. Kun. Nyt en käyttänyt, kun silloin alussa sitä linimenttiä. Nyt on pitänyt taukoa. Ja nyt niinku ruppes kippeytymään uudestaan. Ja siihen se linimentti ei ajattanut ollenkaan siihen levossa olevaan kipuun. No. Mitäs se nyt voi aistaa? Et se kipu, mikä tälleen niinku enemmän taittaessa. Tai suoraksi oikaisemmalle oireilun. Se ihan niin kuin ruppeis palaamaan. Äsken laitoin kyllä nyt sitten linimenttiä taas sitten. Laitellut taas tänään muutaman kerrasta. Jaksoskohan sitä tänään vielä lähteä käymään sinne suppilovahveropaikoille. Huomiseksi loppaa taas semmoista vessaa, että jättäisikö sen toiselle päivälle? Suotta näitä päkeiltä mä liikaa kyllä.
Eikä ne tuolta möngin tuonne taakse hakemassa sieltä katsoa tuonne alle. Mitähän tästä tullut? Mitähän tästä tullut? Sano omista. Ai, nokkonen poltti. Nokkonen poltti. Laitetaanhan näihin ne. Jes. Korjataan nyt nää silleen niin kuin nää kuulus olla. Nyt läpi ja sitten. Joo, siellähän se on pyörä. Tai veikkaisin vahvasti, että se on siellä. Tästä puuttuu. Ja tuosta puuttuu. Kyllä käy vielä kahtamassa. Ai. Ihan valmis tätä vaaraa vai? Tuon pienen tekemisen jälkeen. Ei se voi olla tänne. Jahtakas, eilen otin vielä nuo tolpat tuosta pois. Nytkin tuo lähtee tuo linna. Voi sinitintti. Kyllä se täältä pääset pois. Tuo lähtee pois, niin tähän tullaan ihan mukavasti. Jännitys tiivistyy. Eikö se ole täällä? Hahaa! On. No se saa vielä olla tähän näin ovet, että se tintti pääsee pois vai pääskö se josta. Mihinkä me laitetaan ne torvet? Torvet! Pitää laittaa.
En te kehtäisi oikein tähänkään jättää. Aika painavat. No niin. Nyt pääsee ajamaan läheltä nurkkoon. Semmonen siitä tuli. Jos voi olla nyt toistaiseksi siinä. Tuossa on paljon toistaiseksi tuhossa kunnossa. Tuon peräkärjellä vaan, että nyt takaa ja sitten kissoille joku. Siellä on nyt tuo pyyhe ja tuommoinen paikka. Joku vähän parempi pesää. Jos sattuu jossain vaiheessa talvella, että ne jää vähäksi aikaa ulos, kun lähtee kaupunkiin tänne. Ilma ainakin käytti ahkerasti kesällä tuota paikkaa. Siellä se pötkettiin ja köllettiin. Joo, verikokkeet ne kävin ja ensi viikon maanantain reumatologiin vastaanotolle. Mitäkö hän sanosti? Ja otellaan sitä oikein polven magneettikuvausta. Sanoi lääkäri, että ei pitäisi hirmu pitkät junot olla kuukausissa. Ei vielä kuulunut mitään. Jopa joo. Se on semmonen homma se. Kroppa huutaa. Vaakatasoon pitäisi päästä vähäksi vaikka. Onkohan se toteutunut? Käy vähän huomenna ne suppiksi takemassa, jos nyt ei ihan kaatamalla tuu koko päivä. Vettä. Hän tuli pienen näköinen tästä lingosta. No pienihän se onkin. Vaikka siinä 2,5 metriä antoi leveys, mutta se on niin kuin näin päin on pieni. Tai suht pieni.
Laavi näyttää. Laavi näyttää, onko siitä mihinkään. Joo, eihän siinä mielähän. Huilimaa, että sisällä varmaan vähän tehdä hommia. Ostin taas tuota kiehumaitoa. Vasta kiehumaitoa. Tekis riisipuuro. Se on nyt äärettömän hyvää. Riisipuuro ja rusinasoppa. Ai että. Niinku ihan pakko tehdä uudesta. Ei varmaan tänään, mutta joku päivä. Mutta teille hyvää maanantai jatkova ja uutta viikkoa. Jokaillaan mitä se viikko tuo tullessa. Hei kun morjesta.